Mä aloitin siis kierrättämisen jo vuonna 2009. Ensimmäisenä laitoin kierrätyksen lasten isän. Mä tein mihinkään bioroskikseen sitä heittänyt. Ihan annoin uusiokäyttöön ja tällä tavalla yritän olla parempi ihminen. Niin kuin kaikki tietää esimerkiksi sen, että lehmänliha on rasittavinta ympäristölle ja sitä pitäisi välttää. Ja sit ihmisten pitäisi syödä enemmän kasviksia, 0,5 kiloa kasviksia päivässä. Me asutaan jumalata Suomessa. Ei olisi mitään ongelmaa, jos mä asuisin Espanjassa ja mä voisin syödä aina 0,5 kiloa tuoreita appelsiineja tai tuoretta ananasta pinakoladassa ihan joka päivä. Mutta mä asun täällä Suomessa ja talvella. Eihän täältä saa tehdä kukkakaalia. Siis jos mä syön kukkakaalia 0,5 kiloa päivässä, mun metaanipäästöt on ihan samalla tasolla sen lehmän kanssa. Mutta tietenkään, mä yritän olla siis parempi ihminen oikeasti. Mä oon välttänyt yksityisautoille, koska se on pahasta ympäristölle ja mä oon käyttänyt julkisia paljon. Mutta vähän aika sitten menin ja ostin itselleni hybridiauton. Ja nyt mä autoilen sitten joka paikkaan, koska mä kuvittelen, että nyt mä olen todellakin parempi ihminen ja säästän luontoa tällä tavalla. Ei siinä ole mitään, se on bensakoneinen auto, se vaan kuluttaa pikkasen vähemmän, mutta minä olen parempi ihminen, katsokaa, minulla on hybridiauto nykyään. Äiti, saaks mä mennä pyörällä kouluun? Ei, kun sä meet tuolla hybridiautolla. Tai kulta, lähdetäänkö lenkille? Joo, nähdään parkkiksella. Ihan koko ajan. Sitten mä oon huomannut myöskin sen, että mä yritän niinku korostaa kaikissa keskusteluissa, kuinka hyvä ihminen mä oikein olenkaan. Tiedättekö, ihmiset yrittää puhua mulle mitä tahansa, että Johanna, hei toi pakolaislasten tilanne on tosi paha. Mä oon huolissani siitä. Joo, itse asiassa mä kuuntelin sitä samaa juttua josta radiosta, kun mä ajoin mun hybridiautolla. Ei tässä ole mitään järkeä, mutta mä oon just tällainen idiootti, että mä käyttäydyn tällä tavalla. Mä yritän koko ajan niin korostaa sitä. Sitten mä oon huomannut sen, että mua itse asiassa ärsyttää se, että meille paremmille ihmisille ei ole mitään semmoisia näkyviä palkintoja, tiettekö? Siis oikeasti, mun poika pelaa kännykkäpelejä, sit se saa koko ajan peleissä jotain trofeja, tai se pääsee seuraaville leveleille, ja kaikki näkee, että hän on parempi pelaaja. Sieltä kuuluu bling, hän on hyvä pelaaja. Tai esimerkiksi yrityksille on kaikkia niin kuin hienoja joutsenmerkkejä tai reilun kaupan merkkejä. Kaikki tietää, että nämä on nyt vähän parempia yrityksiä. Mutta meille paremmille ihmisille ei ole mitään näkyvää. Mun mielestä on ihan epäreilua. Mä oon yrittänyt tietysti ottaa tämän mukaan niin kuin näihin mun keskusteluihin. Aina kun mä mainitsin, että mä olin ajamassa hybridiautolla, bling. Kun mä olin menossa kierrättää mun muoviroskia, bling, bling. Mutta ihmiset on jotenkin lähtenyt tähän mukaan ollenkaan. Mä en tiedä miksi. Mä en tiedä, olisiko se hyvä, että jossain muoviroskiksella olisi joku tyyppi megafonin kanssa aina kuuluttamassa, että no niin, Johanna Tohni saapui muoviroskikselle kierrättämään 3 muovijätesäkillistä Aino Karpalokinuskin jäätelöpakkauksia. Hän on parempi ihminen. Ehkä kaikista paras ratkaisu olisi se, että se muoviroskis päivittäisi suoraan Facebookiin. Sitten me oltaisiin. Kaikki kierrättäisi todella huolella. Kiitos.